No niin, huomenta. Tää on mun ensimmäinen videopostaus nyt blogiin ja näitä ehkä tulee jatkossa sit lisääkin. Kello on 7 aamulla. Me lähdettiin aamulenkille. Ollaan herätty jo 4 aikaa tänään. Yksi syy, minkä takia lähdettiin aamulenkille, niin jos saatais toi pikkuukkeli nukkumaan, että se sitten jaksaisi tossa vähän myöhemmin aamupäivällä, niin jumppailla, kun fyssari tulee häntä jumpattamaan. Täällä vähän tihkuttaa vettä, mutta ei se haittaa. Näille mennään. Tultiin tänne vähän tämmöiselle peltutielle, niin on vähän rauhallisempaa. Saako toi pikkusempi karvaturrikin juosta vapaana? Isompaa ei voi päästä, se ei rodulle ominaisesti, niin tuu kyllä takas eikä tottele. Tänään tosiaan milloin olisi fyssari ja illalla toivottavasti, niin tää äiti pääsisi salille sitten käymään, että siitä on nyt tullut mulle semmonen mukava harrastus ja pääsee vähän tuulettaa omia ajatuksia sit sinne ja tässä on ollut nyt 2-3 vuoden semmonen hiljaisempi jakso ton liikunnan saralla, vaikka aikaisemmin ollut tosi aktiivinenkin urheilemaan, niin on kyllä mukava huomata, että se liikunnan ilo on kyllä vielä siellä, että se on nyt taas löytynyt. Ja koirienkin ulkoilutus jotenkin on muuttunut mukavammaksi, vaikka sitä nyt on aina tullut tehty sentään, mutta kuitenkin. Ja ei nää aamulenkitkään tunnu ollenkaan pahaa, että se on kaikista vaikeinta vaan lähteä, mutta sit kun saa sen vedettyä vaatteet päälle ja hilpaisee ovesta ulos, niin kyllä se yllättävän mukavasti se aamu sitten alkaa sillä, että on vähän tehnyt jotain. Jos toi Milo tossa nyt nukahti, niin tossa kun mennään kotiin päin, niin saatan ottaa muutaman mäkijuoksuvedonkin siihen vielä, että saa oikein kunnon hie aikaiseksi. Sitten mennään vasta aamupalalle. Mukava oli huomata, kun kaivoin tän kaapista pitkän ajan jälkeen, varmaan viimeksi tammikuussa käyttänyt, niin tämän vyön tai turvavyön, missä mulla on toinen koira kiinni, niin on kyllä tosi kiva huomata, että sitä sai 10 senttiä niin pienemmäksi laittaa, että on tammikuusta 12 senttiä vyötäröltä lähtenyt nyt tähän mennessä. Ehkä vielä lähtee vähän lisää. Paino olisi ainakin pikkusen tarkoitus vielä tiputtaa, että oltaisiin semmosessa omaa mieltä tyydyttävässä painossa. Niin. Mutta itsetunto on kasvanut taas tässä, että sen takia on varmaan blogissakin ollut vähän hiljaisempaa, kun on nyt keskittynyt noihin syömisiin ja käynyt treenailemassa, niin vähän pitänyt laittaa ajatuksia taas uusiksi. Ja on ollut muutakin sitten pitkästä aikaa mielessä kuin noi Milon asiat. Että toki ne on siellä koko ajan ja sit välillä pysähtyy enemmän niitä pohtimaan, mutta tästä on tullut meille jo tämmönen arkipäiväinen asia, että kaikki on niinku helpompi käsitellä eikä ne ole niin väsyttäviä enää niin kuin henkisesti. Et nyt jaksaa sitten taas kaiken näköistä muuta tehdä, niin kuin esimerkiksi tätä. Katsotaan, jos mä saisin vielä niistä mäkijuoksuista, jos mä saan aikaiseksi, niin video tossa, kun päästään sinne asti, niin lisää lennetään videon loppuun. Muuten niin oikein hyvää loppuviikkoa kaikille.